Okei, jätkillä on tiimin viikonloppu kestänyt sparrileiri takana ja mitkä on fiilikset näissä sparrileirin jälkeen, miten treeni on kulkenut? Toni. Joo, nyt reeni kulkee nyt hyvin. Mulla oli talvella vähän ongelmia tuon reenaamisen kanssa, mutta nyt on taas päässyt vähän niin kuin vauhtiin. Tää oli hyvä tää viikonloppu kyllä, että täällä oli meidän tiimin edustus, niin hyviä jätkiä, niin pääs vähän näkemään sit omaa tekemistä. Mites Jaska? No ihan hyvä fiilis on ja kyllä reenikin kulkee ja mä tykkään jätkiä kanssa reenata, kun on samaa henkistä porukkaa. Saa lyödä oikeesti ristiin ja ei tuu itku kellään. Ihan mukavaa treeniä. Mites Kari ja Lauri? No tässä 2-3 kuukautta reenannut aika kovasti. Pääsin reenailemaan tähän reeniputken väliin, niin tämmönen leiri on ollut tosi hyvä. Pääsee kovien jätkien kanssa testailemaan ja näkee vähän millä tasolla itse on. Ja reeni kulkee helvetin hyvin tällä hetkellä. Ei siinä hyvä viikonloppu takana ja pikkusen flunssaa alla, mutta muuten niin mennyt ihan hyvin valmistautumista. Teillä on kaikilla seuraavat ottelut Lappeenrannassa 27.4. Fight Night 8 vapaaottelukilpailuissa, niin aloitetaan Tonista taas, niin mitä sä tiedät tulevasta vastustajasta? Joo, ja kuka se on? Joo, eli toi Filip Masek, niin se on tsekkiläin nuori jätkä, tai ainakin minun nuorempia. Mutta otellut aika paljon, että niinku varmasti kokeneen jätkä, ketä vastaan on päässyt ottamaan. Et ootan innolla kyllä, sehän tässä on ollut vähän tarkoitukseenkin, että koko ajan nostetaan sit pykälää, että vähän kovempaa ukkoa koko ajan. On jonkun näköinen mattomies, mutta se on kyllä huomioitu sit treenissäkin, että ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Onko suunnitelmaa, että millä meinasit voittaa? No lähtökohtaisesti lähtee lyömään. Katsotaan sitten minne päädytään. Onko sulla ollut joskus jotain muita taktiikoita? No ei sinänsä. Joskus vahingossa kuristanutkin jonkun, mutta kyllä se niinku lähtökohtaisesti lähtee niinku lyömään, että tykkään siitä sitten. Mites Jaska? Sun vastustaja on varmaan jo kaikille tuttu. Niin, no kohta on meikäkin. Ei siinä. Kovaa työmyyrähän se Jerro ja tekee paljon töitä, kokenut jätkä, mutta ihminen se on sekin lopetettavissa. Millä meinaat lopettaa? Ihan sama. Jollekin. Ja vastustajana on Jake Anttila ja Jake on kokenut jätkä, se on ottanut huomattavasti enemmän matseja kuin itse ja osaa pystyä sekä mattoon taitava kaikissa noissa osa-alueilla. Lähdetään haastamaan Jakea pystyssä ja katsotaan mihin se päätyy ja mikä se päädy mun voittoon sitten. Mites Lauri? Ei, mulla on joku ranskis, semmonen kuin Jonathan Ramon vastassa suunnilleen samanlainen lista kuin mulla, että suunnilleen 12-13 matsia ja about puolet voittaa, puolet tappioita ja oikeastaan mitään muuta, että herrasta olekaan sitten tietoa, mutta ei siinä lähdetään hyvillä mieli ottelemaan. Lappeenrannassa on kiva otella. Varmaan 5-6 kertaa Lappeenrannassa otellut eikä ikinä ole vielä hävinnyt, niin tuskin aloitetaan nyt tekemään sitä. No sitten, mites Lauri, niin onko uran jatkosuunnitelmat minkälaiset? Onko UFC-soppari jo lähellä? No kyllä se varmaan aika lähellä. Niin se Paananen on lupaillut. Tää seuraava matsi on tosi tärkeä. Joo, niin se lupasi mullekin. Joulukuussa oltiin Grosnissa. Tsetseeniassa. Ei ollut UFC.